Tervetuloa uuden aihepodcastin pariin. Pahoittelut kaikille jäsenille, jotka te odotti aikaisin videota, niin tää tulee tälleen luultavasti 6 tuntia ennen julkaisua. Mutta silti pidettiin lupaus aikaisemmin. Aikaisemmin kuin muut, kyllä. Kiirettä on pitänyt, mutta yritetään tässä taas parantaa. On ollut vähän taas menoja meininkiä kaikilla. Kaikki ihan ristiin rastiin menossa täällä. Jep. Villekin yhtäkkiä spaunas jonnekin Ruotsiin ja mitäs me muut? No me muut. Mä olin kipeä viime viikolla, se oli ihan perseestä, mutta nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Mä olin oikeissa töissä. Mäkin olin oikeissa töissä. No, lauksissa ja kaikki. No jo hyvä syy olla pois täältä, joten ei hätä. Mut eli siis toisin sanoen viime viikolla olisi voinut olla Matiaksen monologi. Tai matemonologia. Matemonologia siellä. Joo, kyllä niitä monologeja pitää varmaan jossain vaiheessa tehdä lisää, mutta vähän jännittää. Ei tule laittaa rima niin korkealle. Se oli kyllä paha, kun Eetu aloitti sen. Jep. Sori siitä. Joo, sori. Sori. Hei, oli palmusunnuntai ja oli Weir Bombs, War Bombs. Kävikö Weir Bombs teillä? Ei käynyt onneksi. Mä näin ikkunasta, kun Weir Bombs käveli siinä ja sitten ne vaan käveli meidän talon ohi. Sitten mä olin vaan, ai jaa, okei. Mä pelkäsin koko päivän sitä, että koska mä tiesin, että jos ovikello prim, niin koira. Ja mä sitten olin se, no ihana sää, mä lähden koiran kanssa ulos. Näin Jodan kanssa rapusta ulos. Mä näen siitä viereistä talosta tulee semmoinen uskomaton lauma niitä lapsia. No just tulee se, me niinku jäätään Jodan kanssa eri suuntaan ja ne lapset tulee siihen niinku meidän rapulle. Mä niinku missin ne oikeasti ehkä minuutilla. Ja mä olin, että tämä oli luojan tahto. Mä en tiedä, onko se tommoinen niinku virpominen silleen vaikka kerrostaloissa kauhean yleistä. Et kyllä mäkin näin, kun mä ajelin toimistolle päin, niin näin jotain virpojia vaeltamassa tuolla noin, mutta musta tuntuu, että ne oli ehkä menossa enemmän sille niin kuin omakotitaloalueelle, TMS. Että ehkä kerrostaloissa ei niin paljon virvota, en tiedä. Mä oon itse asunut koko ikäni kyllä kerrostaloissa, niin kyllä mä muistan, että oli meidän pihapiirissä jotenkin. Niin okay. Se riittää, jos on pari isoa kerrostaloa ja siellä oikeasti on ne ihmiset valmistautunut, niin kyllä sä saat aika hyvän karkkisaaliin siinä. Totta. Koska sä päästä aika tehokkaasti vaan rappusiin alaspäin ja aloitat ylhäältä ja käyt. On 2 tai 3 kämppää yhdessä kerroksessa. Niin. Meillä oli yksi naapuri ihan jättänyt niin kuin oven ulkopuolelle, niin kuin, kun ei ollut kotona. Niin oli jättänyt, niin kuin, että saa jättää sen itsan, mikä se on, ja ottaa karkit siitä. Mikä luotto. Vain Espoo-jutut. Amerikassa ei toimi, kun ne aina varastaa, näkee Halloweenina niitä klippejä. Kun niin, ovikamerasta kuvattu. Niin, kahmii niitä karkkeja. Mutta mullakaan ei käynyt onneksi, koska mulla on tosiaan 2 langatonta ovikelloa, jotka sitten kyllä räjähtää, jos joku on ovella. Koska mä muistan kyllä jossain vaiheessa, tuntuu, että se on vähän laantunut toi virpomisjuttu. Koska mun lapsuudessa se oli kyllä mun mielestä, tai se on vaan aika kultaa muistot, tai sitten se liittyy siihen, että itse kävi virpomassa pienenä. Mutta tuntuu, että sen jälkeen se on vaan vähän laantunut se perinne, ja se ei ole enää niin iso juttu. Kiinnostaisi tietää, että onko muilla, niin kun, jotka kuuntelee tätä podcastia, niin onko teillä sukulaisia tai perheenjäseniä tai jotain omia lapsia, jotka käy vielä ylläpitämässä tätä perinnettä. Koska se on vähän semmoinen. Musta tuntuu, että tänä päivänä lapset on niin paljon nopeammin yrittää olla tosi vanhoja, pikkuvanhoja, niin ne ei enää tuommoista ehkä lapselliset jutut kiinnosta. Tuommoiset virpomishommat. Onko se vaan kulttuuri muuttunut vai onko se vaan minä en vaan huomaa sitä? Niin, en tiedä, mutta ne oli kyllä aika nuori lapsi. Mä näin siis aika paljon virpojia kyllä nytten, kun olin ulkona tuossa päivällä. Mutta ne oli siis aika nuoria. Musta on, silloin kun mä oon itse käynyt virpomassa pienenä, niin saattoi nähdä niin kuin vähän vanhempiakin skidejä, jotka niin kuin, joita nyt ajattelisin, että samaikäiset lapset olisi silleen että olisi niin kuin noloa. I don't know. Mutta niiden kanssa oli kyllä ryhmä skidejä, niin kyllä niiden kanssa oli joku aikuinen. Se oli kyllä tosi pelottavaa mennä virpomaan tuntemattomille. Se oli. Niin. Tuolla ei vielä omakotitaloalueella, kun mennään niin kuin aika pitkälle. Sitten se ei ole niin kuin tavallaan se oma kerrostalo, missä pyöritään, vaan niin kuin sit sellainen niin kuin ihan tuntemattomiin taloihin mennään niin. Tavallaan. Häiriköimään. Niin. Ja siis mä just silleen, niin kuin ajattelin, että itsekin on käynyt mun mielestä virpomassa silleen, että ei ole ketään niin kuin aikuista tai vähänkään vanhempaa mukana. Ja nyt kun mä ajattelen silleen, voi vähän ehkä alueen riippuvaista, mutta sille, että kun sä menet niin ihan oikeasti, sieltä voi tulla kuka vaan sieltä avaamaan sen oven. Mä olen miettinyt, että mä oon kyllä ainakin selvinnyt tämmöisiltä traumaattisilta sediltä tai muilta. Niin aloin miettiä, että on ihan kiva, jos niillä on ne vanhemmat siinä mukana.
Joo, joo. Kyllä musta tuntui itsekin silloin, kun on noin virvottu, niin on, ne on ollut vain jotain sukulaisia tai tuttuja, kenen luona on käyty. Että ei ole kyllä mihinkään randomien oville menty. Mistä se virpominen tulee? Se on jotain perimätietoa, löydät varmaan sieltä, mutta se mitä mä opin itse tässä nyt just tänä palmusunnuntaita edeltävänä iltana, kun striimasin ja tästä aiheesta muistuttelin muita, että hei, huomenna pitää olla karkit valmiina, niin joku sanoi, että ei nyt, vaan viikon päästä vasta virvotaan meille. Ilmeisesti pohjoisemmassa Suomessa on vasta ensi viikolla se virpomispäivä. Joo. Niin kuin, tiesittekö, että se on ortodoksiseen uskontoon kuuluva perinne? En tiennyt. Mutta jos sen kuuluu karkkia, jos se on kuuluu karkkia, niin silloin kuka vaan ilmeisesti. Kristin usko, se on vaan varastanut tonkin. Että niin. Ortodoksissa ne käy kyllä tänään virpomassa, mun ne saa palkan vasta ensi sunnuntaina. Aivan. Oho. Mennään jonkin valttiin odottamaan, kasvaa korko. Ne pääsiäis mun, että mitä ne saa. Mutta siis toi on mun mielestä, mä en ole ikinä kuullut, että pohjoisemmassa Suomessa tai jossain päin Suomea virvotaan vasta ensi viikolla. Oho. Tämä oli mulle ihan uusi juttu. Ilmeisesti tää oli ihan, mitä toi nyt palmusunnuntaina vielä. Se noiraksi pukeutuminen ei liity millään tavalla tähän perinteeseen. Mutta onko se, että annetaan se kepukka, niin liittyykö se jotenkin siihen, eikö se Jeesus tullut jotenkin, sille piti jotain palmunlehti, mitä laittoi sille alas? Ei ole kuule mitään hajua. Mä voin luottaa tuohon, toi kuulostaa ihan just niin se, kun pääsee, että se on varmaan miettimään, totta. Että mä nyt, siis tää, mähän en, siis olen syntynyt ateisti perheeseen. Perheeseen, mutta on, niin kuin, mun käsitys uskonnoista on, siinä on ehkä aukkoja. Mutta eikö jossain kohtaa Jeesus ole tullut jonnekin kaupunkiin, jollain aasilla, ja sitten ne on laittanut niitä... Jotain palmu ehkä asioita. Niin. Mä jotenkin automaattisesti kuulin palmusunnuntai ja mä ajattelin, että onko se nyt se päivä, kun se Jeesus tulee sillä aasilla ja sitten ne laittaa niitä palmulehtiä tai niitä oksia. Annetaanko me sen takia niitä tikkuja? Joo, nyt mä pääsin tuon tosi pitkä artikkeli. Virvonta on tehty Jeesuksen palmun lehvä tervehdyksen muistoksi. Kato. Ja näin. Okay. Siis kutsukaa minua papiksi. Ja ne pitäisi niinku oikein tavallaan alkuperäisen tavan mukaan, ne pitäisi lauantai-iltana siunata papin toimesta ja näin. Varmaan sitä ei tehdä. Taas yksi tämmönen uskonnollinen muinaisjäänne, pyhä. Moni ei varmasti pidä sitä silleen uskonnollisena itselleen pääsiäistäkään. Se on monelle varmaan semmoinen niinku kevään aloitus. Itse ainakin ajattelen sen niin, että yleensä sen jälkeen alkaa ehkä se kevät jo olla aika pitkällä. Silloinhan on ne, onko ne pajun, mitä ne on ne, kun on niissä pajunkissoja? Pajunkissoja. Joo. Ne on kukkiin, niin se tarkoittaa, että ollaan jo, kevät on alkanut, luonto on alkanut pikkuhiljaa heräilemään. Niin. Ja siis mulle jotenkin, mä en siis tiedä, miksi mä en ole, siis olin ollut tietoinen, mutta en ajatellut asiaa enempää, että pääsiäinen ei aina ole samassa kohtaa. Niin kuin, totta ei muuten niin olekaan, joo. Vuotta. Se vähän aina elää. Mä just, siis joku mun töissä oli silleen, no. Kohta voi mennä laskemaan veneen vesille, ja me oltiin vaan, että se, että yleensä se laskee pääsiäisen jälkeen veneen, ja me oltiin vaan, että tuolla on kyllä jäät edelleen, että joku on pilkkimässä siellä nytkin. Sitten on vaan, että niin, että pääsiäinen on siis ensi viikolla. Mutta eikö yleensä, sit se oli ihan mankelissa siitä, että miten se voi olla näin, tämä henkilö joku 40V. Mm. Mutta sama itsekin en sitten tuntenut niin pahaa, että en itse tiennyt. Tämä pääsiäinen on kyllä niinku yksi tämmöinen niinku kaikkien eri uskontojen niinku sekasoppa, kun just noin ortodoksinen ja sitten luterilainen sekoittuu keskenään, ja sitten ne sekoittuu niinku Suomen vanhat niinku nämä omat omien kansojen niinku uskonnot ja kaikki. Sitten taas niinku tämän Suomen alkuperäisuskonnon mukaan se pojunoksi karkottaa niinku pahoja henkiä. Se ei liittymättä Jeesukseen mitenkään, mutta tänne nyt on tullut sitten muuten noin. Ja sitten sieltä kautta tulee just ne trullit ja noidat ja tommoset. Eli me ollaan vaan fuusioitu. Ja ne noidat virpoo sitten lankalauantaina, eli vasta viikon päästä. Okei. Okay. Että se vähän riippuu, että mistä se perinne on sitten tullut. Trulliperinne ei liity kristinuskoon, vaan on vanhempaa perua. Se on meidän se alkuperäinen uskonto, ennen kuin tänne tuli Jeesus ihmiset ja tappoi kaikki, ketkä ei usko. Ja näin. Näin. Opimme uutta, olemme sivistävä podcast, olemme tiedepodcast. Joo, en kyllä ole itse jotenkin ajatellut ikinä sitä mitenkään, tai monia muitakaan asioita mitenkään
niin kuin uskonnollisina juttuina. Et vaikka on ollut kaikkia jouluperinteitä ja muuta. Mitä? Eikö pääsiäispupua uskonnollinen? Tavallaan kyllä muistaa sen niin kuin lapsuudesta, kun on päiväkodissa käyty keräämässä jostain laittomasti niitä pajun oksia ja sitten niitä on koristeltu jostain syystä ihan NPC:nä kaikki liimailemassa tai hemmetin värillisiä juttuja niihin kiinni. Mitä ihmettä, miksei sitä ole kyseenalaistanut sillä, miksi tämmöistä niin. Niin. Mut siis mutta se, mitä pääsiäinen on antanut meille viimeisinä vuosina, on yksi mun lempi, siis yksi klipeistä, lempiklipeistäni kautta aikojen on se nuori poika, jossa on ala-asteella tulla haastattelemaan uutisiin ja sitten kysytään, että mä en tiedä, että nähnyt se, missä semmoinen, siis hyvin poliittisesti korrekti nuori lapsi kysyy taattille silleen, mikä sulla siinä on, ja se on se, että tässä on tämä, mutta mikä sen nimi on se, mikä se on se kepin nimi, mitä on? Vitsa. Vitsa. Niin. Niin sit Vitsa sulle palkka mulle, joo. Joo, niin sitten se kysyy, että se haastaa, mitä sulla siinä on? No, mulla on tässä, sitten laskee 4 tällaista, just tätä värillistä paperia näin, sitten kysyy, tykkäätkö virvomisesta? No, oon mä sitä kokeillut, mutta se ei ole ehkä ihan mun juttu. Toi uskomaton klippi, ja se on, niinku, se on niinku mun ainoa syy miettiä pääsiäistä. No, classic. Joo, ei ole munkaan juttu toi virpominen, mutta karkit on sitten. Niin. Pääsiäismunat on mun juttu. Ja mäkin ostin niille virpoille niitä palkkoja, mutta onneksi ne ei tullut, niin mä saan syödä ne itse. Okei, sä kuitenkin niinku valmistauduit siihen. Kyllä. No. Joo, mä en tehnyt sitäkään. Mutta mikä on paras pääskäri egi? Mulla ei enää ole kovin hyvää. Nyt ei minkäänlaista, se on täysin huonoa sanottavaa. Ei ole. Ei ole oikein ei ole, hyvä. Siis kinderi on hyvä, mutta se on niinku ympärivuotinen. Niin. Niin on, se ei ole niin pääsiäisjuttu kyllä. Mutta siis noista, mitkä tulee pääsiäisenä myyntiin, niin se pitää olla sellainen iso ja paksu maitosukulaan. Rähinä records muna. Sen tyyppinen. En ole rähinää syönyt, mutta eiköhän ole kaikki samaa. Mitäs ne Ronin yllätys? Eikö Ronin ole pieni? No on pieni. Me syötiin niitä viime vuonna. Nollakontsa sitten tai jossain. Ei mun nimistä tule ne yllätys. Juu, me syötiin niitä. No siis semmoinen pieni kinderin kokoinen siis. Niin. Jesse puhui niistä vähän isommista. Niissä on paksuusta suklaat. Siinä on vähän jopa purutuntumaa. On ne siis suklaa yleensä jotenkin parempaa, vaikka paremman makusta. Joo, halpahan se on se semmoista joulukalenterisuklaata. Mites Mignonit, meneekö? Ei. Ei kyllä oikein enää. Skidina on ehkä ollut silleen, ui vitsi, tässä on paljon suklaata, mutta ei kyllä enää. Se on vähän överi. Oletko kokeillut niitä, kun on niitä kaikkia dumleja pätkistä ja niin kuin Mignon? Töhnämunia. Niin. Juu. Ne on ihan jees. Ne on supermakeita, etenkin ne Oreo. Nyt oli siis tänä vuonna uutena tosiaan dumleja ja pätkis. Niitä mä en ole vielä testa. Sitten on semmosia mini munia, vähän niin kuin niitä foliossa olevia niitä pieniä munia, mitä on superärsyttävä kuoria. Noita ruohomunia, joo. No, nehän on hyviä kans. Mut nyt on tullut uusi Fatserilta niinku dumle ja pätkis tommosia ruohomunan kokoisia, mutta ne ei ole niinku foliossa. Ne on ihan superhyviä, mutta ne on tosi kalliita. Joku 3-4 euroa pussi. Ne on vaan silleen raakana. Joo, siis ne on suklaa. Semmoinen. Ilman mitään. Niitä voi vaan napostella. Ne on ihan, se dumle on ihan superhyvä. Just tänään kaupassa katon, että kyllä saadaan ottaa noista pääsiäis kaikista karkeista hintaa. Että no ensi viikolla puoleen hintaa, tai viikon päästä. Joo, pitää vähän malttaa, kyllä mäkin sitten yritän vasta silloin ottaa ne. No itsehän, en ole niin kova niin kuin karkki tai suklaa hirmu, niin ei tunnu niin pahalta, kun yllättäen, no vegaani olen, niin vegaani tämmöisiä vaihtoehtoja ei kovin paljon, mutta tuntuu pahalta, koska oma tyttöystäväni on taas silleen pääsiäismuna, mikä se on? Niin kun, enjoyer, kyllä. Ja sitten especially nämä uutuudet, nämä dumle sydämit, ja hän asui tosiaan Ranskassa. No siellä tällaista asiaa ei ole suruissaan, ja sitten tajuttiin, että nämä tulee siis aleen, joka sitten, kun hän saapuu tänne sitten parin viikon päästä, niin alestava. Onko pääsiäismunat siis suomalainen juttu? No Ranskassa ei ainakaan mitenkään kovin suuri tämmöinen. Niin ei ole koskaan taas ajatellut tämmöistä. Ei ole Euroopassa todellakaan niin iso juttu mun mielestäni toi. Pääsiäinen. Mutta eikö Jenkeissä se pupujaa niitä munia? Eiku? Niin, on semmoisia munajahteja. Niin, siellä ei niinku käydä sille, se ei ole mikään trade, se ei ole semmoinen day trading, vaan ne vanhemmat käy jemmaan. Ei, siis niin. Se toi virpominen on eri juttu, mutta mä rupesin miettimään siihen vaan niinku pääsiäismunia. Vai entä ruotsalaiset, tekeekö ne? Luulisin, että meillä on aika samat. Niin. Mignonithan on vegaanisi. Niin on, niitä mä oon syönyt, mutta niin kuin sanoittekin, niin ne on aika silleen elämys. Niin mä en just mieti, että pitäisikö mun semmonen yksi luikauttaa sitten. Maalaat sen ensin,
kun siinä on niin se kuori. Oikein. Voiko ne olla mekaanisia, kun se on kuitenkin oikea se kuori? Sä et sitä kuorta syö. Mut varmaan sekin on vähän semmonen, että jollekin se on liikaa. Mut se siis se kun tajus joskus ala-asteella, ootteko käynyt ikinä Fatserilassa siellä niinku tehtaalla? Pitäis kyllä. Mut siellä meillä näytettiin semmonen elokuva, että miten ne tehdään ne mignonmunat ja silloin joskus kutosluokalla, kun nähtiin, että ne on niinku oikeesti tähän kananmunasta, niin kaikkien monttu auki. En mä jotenkin ollut tajunnut sitä ennen. Juu, se on jännä. Tästä tuli nyt pääsiäisjakso näköjään, mutta pääsiäisherkuista, mites toi mämmi? Ei, eiks kukaan vedä mämmiä? En oo kyllä siis rehellisyyden nimissä, en oo kyllä siis maistanut varmaan 15 vuoteen. Sama. Okei, eli teillä on semmonen vanha ikävä trauma jäänyt siitä. Joo, et siis jos joku tarjoaa, niin voin ehkä testata, mutta en kyllä rehellisesti sanottuna usko, että en kyllä tykkäisin. Joo, en ostaisi. Mä tuon ensi viikolla tänne mäms, ja se, siihen pitää laittaa kuohukermaa tai vaniljakastike. Mikä se on ropponen? Miksi se sanotaan se mämmi? Astia. Mut jo. Joku tuohi juttu se on. Niin, eikö se ole joskus back in the days tehty semmoisenkin? Koivun niinku tuohe. Joo. Silloin kun Juha Mieto alkoi syömään niitä 50 kiloa. Tuleeko meille, onko meillä aihe mukbang? Mämmin maistelu. Mämmi spesiaali. Jep. Mä tuon mämmis ensi viikolla. Mä siis syön itse kerran vuodessa mämmiä, mutta niinku yksi semmonen rasia menee. Ja sitten kermalla. Onko se makeeta itsessään? Ei, se on aika tönkkö. Siksi mä lisään siihen vähän sokeria. Se on semmoinen tyyppi. Siihen vähän ripotellaan sokeria, laitetaan sitä kermaa tai jotkut tykkää vaniljakastikkeesta, koska se tuosta makeutta. Siinä on paljon kuituja. Tekee hyvää suolistolle. Miten se onkin hyvää? Nimenomaan. kaikki nämä vuodet ovat menneet hukkaan, kun ne on syönyt mämmiä. Onko se semmoinen niin kuin aikuisen suulle? Mun mielestä se on vähän semmoinen aikuisuuden juttu, että sitä oppii arvostaa. Totta kai moni varmasti lapsenakin sitten syö. Ja mä en itse lapsena ihan kauheasti tykännyt. Mutta sitten aikuisiellä mulla tuli vaan siihen semmoinen, niin kuin, että hei, kyllä mä ostan joka niin kuin pääsiäinen yhden semmoisen. Joskus ehkä toisenkin, jos on vielä alennuksessa, se tekee vielä mieli, ettei ole sitten mämmi hammasta sitä kolottaa vielä. Mutta kyllä mä tuon, niin voidaan maistella täällä yhdessä sitten. Silleen oikeaoppisesti. Kiinnostaa kuulla, onko kuulijoissa mämmi lovers or haters. Tämä voi olla semmoinen niin kuin mieltä jakava. Ihan varmasti. Onko muita pääsiäisjuttuja? Jotkut istuu alas syömään jotain lammasta ja tuommoista. Niin. Meillä on aina lammasta kyllä ollut. Mm. Eikö se ole kanssa joku pääsiäisjuttu se pasha? Se on semmoinen rahka. Tämä koulussa oli. Pasha on tosi hyvä. Itse tehtynä ja helppo tehdä. Se kaupan pikkupurkit Lieksan pasha. Se ei ole yhtään niin hyvää. Lieksa mainittu torille. Mutta eikö passassa ole toi, eikö siinä ole jotain, jonkun hedelmän jotain palasia tai jotain? Ne on mun mielestä niin kuin vähän disgusting. Muuten joo, se niin on ihan hyvän makusta kyllä, mutta... Sinne laitetaan semmoisia kuivattuja hedelmäkuutioita. Joo, ne ei ole kyllä hyviä. Tosi vetiseksi ja ne ei ole ikinä kovin hyviä, koska ne on tosi outoa hedelmää. Ne ei edes ole mitään niitä perus ananasta ja tuommoista, vaan siinä annetaan outoja hedelmiä. Joo. Niitä löytyy leivontahyllyltä. Sitä pienistä rasioista. Se on tosi kummallista. Mä en tiedä, mitä hedelmiä ne on. Mutta mä itse olen korvannut ne rusinoilla. Itse tykkään rusinoista, mutta voi myös tehdä ilmankin. Mm-hmm. Pasha on tosi helppo tehdä. Se on käytännössä rahka. Jos olette syönyt ikinä sellaisia rahkapatukoita, mitä saa kaupasta, joo, missä on joku suklaapäällystä, niin se täyte siinä on tosi lähellä sitä pashaa, kun se on sellainen kiinteä. Eli suosittelen kaikille pashaa. Sen tekeminen on tosi helppoa. Mä itse käytän Valion sivulta yhtä reseptiä aina. Se on superhelppo. Niin siihen ei tarvitse kuin ihan muutama ainesosa. Tämä antaa vaan tekeytyä yön yli, niin sitten tulee hyvä. Ja oikein muita tämmöisiä pääsiäisruokia. Niin, se lammas ehkä ja siinäpä se rairuoho, onko rairuohot kasvamassa? Ei ole kyllä, niitäkin silloin joskus jossain päiväkodissa aina istutettiin. Joo, sitten ne vietiin kotiin jossain vaiheessa sitten lopuksi. Maitopurkissa, tai se maitopurkissa. Joo. Eikö toi, tämä passaa, siellä laittaa sen suodatin bussiin tai jotenkin juu. Näkee niissä kuvissa aina. Juu, se laitetaan suodatin pussiin. Se tiputtaa semmoiseen esimerkiksi suodatin, ja kun suppiloon voi laittaa kahvin suodatin pussiin, ja sitten se laitetaan sinne, se on yön yli, se valuttaa semmoista nestettä pois sieltä, niin sitten se kiinteytyy. Rahka on aika semmoinen märkä niin. Ja löysä helposti, niin tolleen se tehdään. Aivan. Ehkä mun pitää kokata semmoinenkin tänne. No joo. Mutta seuraavaksi tulee vappu, niin teettekö simaa? Koska sima on mulle se, mitä mä sitten aina, yritän, melkein joka vuosi.
Sun pitää tuoda tänne sun oma tekemään simaa. Me ollaan Villen kanssa kerran tehty simaa vähän niin kuin kilpaa vanhalla toimistolla. Niin totta. Ja se oli itse asiassa eka kerta, kun mä tein ikinä itse simaa. Joo. Se oli yllättävän helppoa, mä yllätyin. Joo, tosi helppoa. Sitä vaan ajattelee jostain syystä, että se on tosi hankalaa. Sun pitää vaan aloittaa se ajoissa, koska mä oon sen videon, kun me ollaan tehty siitä videon, niin sen jälkeen monesti miettinyt, että pitäisi tehdä sima. Sitten yhtäkkiä se vappu onkin jo. Mm. Sitten mä päädyin ostamaan sitä Marlin simaa, mikä ei oikeasti ole simaa, vaan se on semmoista tosi hapokasta pommakkia. Vähän niin kuin pommakkia, mutta ei kuitenkaan. Sitten mä ryistän sitä ja mietin, että jaa. En ole kyllä simaa tehnyt ikinä. Munkkeja on jo joku sen kerran tehnyt niin kuin itse sille aikuisena. Ne on ollut ihan sille vörtti, koska ne on aika helppo. Pitäisikö me tehdä simantekovideo toimistoon? Vai, jos meillä on nyt jos tekisi eri makuisia simoja, koska mäkin aina vaihtelen vuosittain sitä, kun sinähän voi, siis, sitä voi maustaa siis niin kuin, kyllä. Niin kuin kaikilla appelsiinilla ja inkiväärillä. Ja no hei, Jessen simakoulu, kun sulla on kokemusta tuosta. Niin voidaanko tehdä täällä porukalla? Me, olisiko meillä silleen, että kaikki, jos Jesse antaa jotain detaileja, jos me tehtäisiin, valittaisiin vaikka no, 3-6, eri, jos vaikka kaikki oltaisiin tässä mukana. Mm. Kuutta niin, eri simaa. Vaatisiko ostaa vaan ämpärit kaikille? Eikö tehdä ämpärit? No kun se pitää hetken, no voisi olla kuin kattilakin, mutta se pitää hetken aikaa lillua se. Niin totta. Se niiden hedelmien kanssa tai minkä ikinä. Ennen kuin sen pullottaa. Milloin se pitää aloittaa? Kauan ne käy? Se joku viikko. Onko se vaan viikko? No riippuu, haluatko se siihen alkoholia? Joo, ei. Ammattilaiset aloittaa tammikuussa. Hei joo, sima. Me voidaan kokata sima. Kyllä me kouluaikana jengi teki niitä, siis niinku ihan, ne pääsi onkin yli 10% niissä alkoholeissa, kun ne mittasi niitä. Siitä oli kyllä siman maku kaukana alkoholemaan. Joo, varmasti. Oh. Mutta siis plefna, sieltä saa ympäri vuoden, siis Panima plefna Tampereelta, niin sieltä saa ympäri vuoden niiden tekemään simaa. Se on tosi hyvää. Okei. Okay. Se on jotain ehkä 5%. Tosi hyvää. Vappus niin hunaja sima, totta. Siinä on hunajaa. Hunaja. Siis, joo. On makeampaa. Ei, meidän täytyy tehdä toi. Milloin vappua? Se on yleensä, onko se toukokuussa vasta? Toukokuussa alussa vissiin. Niin. Niin kuin eka päivä. Joo. 1-5. Aika hyvä muistisääntö. Mä en ikinä muista mitään siis tommosia pyhiä. Ei, ne vaan tulee eteen. Ei mitään hajua, milloin on juhannus. Tai siis sen mä tiedän nykyään, että se on joskus kesäkuussa. Mutta siis silleen... Ja joulu on silleen, että joulukuus. Juhannus vaihtelee kanssa, kun se on aina lauantai, niin, niin kuin pääsiäinenkin. Mutta joo, ei ole tietoa kyllä noista. Ei niitä tarvitse muistaa. Ei tänä päivänä tarvitse muistaa, kun kyllä niistä kustantuu. Joo, siis mäkin, kun mä olin niin kuin työkalenteria tehnyt itselle, niin kuin merkannut, että milloin leikkailee, mitä tälleen näin. Sitten mä olin merkannut koko ensi viikon niin kuin leikkauksia erittiin ja sitten vielä seuraavankin viikon, ja sitten äiti soittaa silleen, niin perjantaina sitten meille. Mä olin miten niin perjantaina? Niin se on pitkä perjantai. Ai, mä oon merkannut sen kyllä työpäivän, mutta no kai mä tuun sitten. Pitkä perjantai. Normityöpäivä. Pitkä työpäivä. No ei, omassa kalenterissa ei lukenut mitään, niin kuin, että olisi mikään pyhä. Pitää tilata ne juhlapäivät sinne sun joo, kalenteriin. Se on kyllä ihan hyvä, että näkyy siellä. Joo, perjantai on pitkä työpäivä vaan. Niin. No se niistä juhlista. Onko meillä vielä joku juhlaspesiaali, mikä täytyy nostaa tähän? Tästä tulikin nyt tämmöinen Pääskäri moments. No mitäs tippaleipä? Se on aika turha. Siis se on se vähän turha ehkä. Se on ihan jees tavallaan, mutta siis mä oon maistanut tippaleipää muistaakseni vasta joskus niin kuin aikuisena ekaa kertaa. Mm. Ikinä lapsena missään ollut. Mutta on se nyt hauska lapsena no, ainakin. Niin. Näyttää aivoilta. On ja sitten se on saas näpräämistä sen syöminen. Niitä on kahdenlaisia. On sitä semmoista, mikä on semmoista pientä silppua. Ja sitten on semmoista vähän niin kuin paksumpaa. Mm. Kummasta te pidätte ehkä enemmän? Se ehkä se paksumpi. Niin, että siitä lohkoa vähän paloja. Niin. Mm. Mä just syön sitä dumle-tippaleipää. Sitä mä haluaisin maistaa. Se voisi olla ihan jees. Se oli tosi makea. Ja se on semmoinen, minkä voisin nostaa uudestaan. Kun taas tippaleipä on semmoinen, että mä nykyään jopa vähän niin kuin skippaan sen. Koska se on oikeasti aika kuiva. Tai silleen, miksi se on niin inferior mukaan verrattuna vaikka munkkeihin? Koska munkithan on aina hyviä. Mm-hmm. Ja ne on pehmeitä, tuoreita ja miljoona kertaa halvempia myös, koska tippaleipä on älyttömän kallista. Jengi oli ihan sekos, kun mä tein videon niistä Dumle-tippaleivistä. Ne maksaa siis 6 € 2 kappaletta, joka on aika paljon. Mutta normi tippaleipää, ihmiset eivät tajua, nehän on oikeasti aika kalliit. Ne on aina joku 3 euroa, 3,5 euroa vähintään. Mm. Ei semmoinen sitten tehdä, onko se niinku käsityötä? Ei se dumlee varmaan ole, mutta taisi niinku tällainen
Kyllä se dumle on, musta tuntuu. Siis sehän käytännössä pursotetaan semmosesta, niinku fritti, se fritataan. Niin, niin, niin. Eli se pursotetaan se taikina selleen niin, kuumaan öljyyn. Vähän niinku pientä churroa. Vähän niinku churroa, joo. Ja sitten se fritataan. Sitten se otetaan pois ja sitten siellä laitetaan tomusokeri päälle. Miten se menee, fritataanko se vai jossain tosi pienessä? Niin, miten se on sellaisen muotoinen sitten? Mä luulen, että siinä on joku semmoinen pieni muotti, minkä sisällä se on vähän niin kuin kananmunille tehdään välillä paistinpannulle niitä muotteja. Niin, eli se niin kuin forsataan semmoiseen pieneen, okei. Okay. Joo, ne dumlet on vissiin käsi tehty sitten, että Fazerin leipurit on niin kuin tehnyt ne, koska joku Fazerin leipuri kommentoi siihen mun TikTokkiin, että niin, kiva kun maistuu, että ne on meidän tekemiä. Mut mun mielestä tavallaan niin kuin Fazerilta aika tavallaan hyvä silleen veto. Kyllä toi, että joo, vaikka ne maksaa paljon, mutta sillä, että jos sä syöt vain yhden tippaleivän vuodessa, sä ostat vaikka itselle ja kumppanille tai emme tiedä, jos kidelle, whatever, niin hyvin hyvät sokerihumalat ainakin saa. Mm-hmm. Joo, me ollaan muutenkin nyt monta vuotta menty kyllä siihen, että kaikki tämmöiset perinneherkut on vedetty ihan överiksi. Esim. Munkit on nykyään ihan hulluja, kun niihin vaan lisätään kaikkea toppingsseja ja esim. Laskiaispullat on ihan övereitä nykyään. Niin. Ja tippaleivätkin. Että tavallaan me ollaan rikotaan niitä vanhoja perinneherkkuja ja tehdään jotain uutta hullua. Mutta se dumle oli kyllä hyvä, tosi makea. Kokeilkaa toki. Hmm. Rupesin miettimään, että juhannuksena ei ole mitään perinneruokia. Syömistä. Ei, silloin vaan tehdään juonnustaikoja ja viinaa tietysti juodaan niin. Ja hukutaan. Mutta. Viina ja makkaraa. Niin, silloin ehkä enemmän semmoinen grilliruoka moment. Mutta ei ole tommoista, niin kuin, että vain niin. Juhannuksena. Niin, jep. Varhaisperunoita. Niin. Mikä vähän niin kuin tavallaan kesäjuttu. Niin. Ja sitten vappuna ja uutena vuotena molempina on ranskalaiset nakit. Totta. Ja perunasalaatti. Mm. Ja perunasalaatti, kyllä. Se on joo. Ja viinaa. Ja viinaa vaikka monille. Sitä. Se on kyllä se alkoholi. Ne on sellaisia alkoholijuhlia kyllä Suomessa. Mutta siinä oli ne juhlat tästä keväältä. Nyt muistutuksena kaikille, nyt on pääsiäinen. Syökää pääsiäismunia. Mm. Tai odottakaa viikkoja säästä. Totta. Jää enemmän rahaa esimerkiksi Konts-kanavan membership-jäsenyyteen. Nyt oli kyllä yksi tommonen. Heitin vaan tommosen tohon ihan varovaisesti. Oli kyllä donkeus. Näetkö tässä nopeasti, että monta meillä on? Meillä on vittu maanjäristys käynnissä. Naapurissa on joku show. Maanjärist. Ollut muuten siis tosi hiljasta täällä, kun silloin oli pieni kysymysmerkki, siis kun muutettiin tähän, että kuinka paljon naapurista kuuluu ääntä, niin tosi vähän. Vähemmän kuin aiemmassa. Joo. Aiemmassa solisi, kun joku veti pöntön, niin kyllä. Solisi ja kolisi. Epäiltiin Maten kanssa pitkään, että yläkerrassa olisi ollut keilarata välillä tuntuu. Joo. Ja koiria oli siellä aina yksin päivät. Ja joo. Joku aika kookas koira varmaan kanssa, koska semmoisella volyymilla tuli sitä ääntä. Joo, nyt ei ole ollut. Täällä on kyllä ollut niin superkiva olla. Mut nyt meidän täytyisi ottaa semmoinen viikon hullu retriitti tänne. Jep. Kaikki vaan kuvataan yli 9000 videota ja editoidaan kaikki päivät yöt. Ei tule laittoa. Viimeinen, kuka poistuu toimistolta, saa tonnin. Oho. Ei tule laittoa chattiin, että olisipa semmoinen yksi yöedit. Mä mietin sitä vielä sen seuraavana päivänä. Heti kun mä heräsin, mä mietin, vitsi, olisipa nyt ollut se yöedit. Olisipa se, että kaikki vähän editois, sitten kaikki silleen synkronoidusti yhtäkkiä pitää pienen tauon ja huokailee menemään. Yhtäkkiä olikin tilattu kevä ranskalaiset. Joo, hei, tilataanko safka ja tavataan tuossa energiajuomakaapilla ja sitten taas takaisin työtouhu. Me nimittäin tehtiin noita yöedittejä joskus aika paljonkin vanhaa toimistoa. Mä en osaa katsoa täältä puhelimen studiosta, että paljon meillä on näitä. Memmereitä vai? Niin. Oletettu professional katsoa. Kiitämme kuitenkin, mä katson tässä samalla, mutta kiitämme tasapuolisesti niin. Kaikkia membereitä älyttömästi. Kyllä, mä en vaan levästä kohtaa täältä. Mutta kiitämme myös kaikkia, ketkä on katsonut tässä muun muassa. Kyllä. Hyvä meininki ja pöhinä. Meidän shortsit ei näköjään ole kaupallistettavia. Aha. MP Fortnite on näköjään keltainen dollarin logo. Wow. Okei. Ja tägää se, kuka tilttaa servulla myöskin. Näköjään on ollut. Uppasin niitä, siihen on tullut joku päälle. Katsotaan täältä vielä. Voiko se olla, kun niitä ei vielä julkaistu? No joo. Keksikää tämä nyt jotain ilmaan täytettä, kun mä etin tätä. Mun on tässä kuumotus menossa, kun mä oon huutokaupassa, tai siis haluaisin yhden pakettiauton, joka on huutokaupassa, ja se huutokauppa loppuu puolen tunnin päästä, ja just tuli sähköpostiin ilmoitus, että joku oli topannut mun tuon. Äkkiä huutamaan. Huudon. Tai itse asiassa vielä noin ärsyttäviä noin pakettiautokaupat, tai siis ylipäätään noin huutokaupat, kun
netissä, kun kaikki venaa siihen, niin kuin, saattaa olla, että vika 30 sekkaa, niin sieltä lähtee tulemaan niitä huutoja. Tuo on aina, tuo on ihan perseestä. Sitten siihen tulee aina se joku, onko se, tuliko siihen 2 minuuttia vai 5 minuuttia, no lisää siihen niin kuin, aikaan. Joo, siellä on aina joku hai, joka tulee huutamaan ihan loppujen lopuksi, se lopettaa sen leikin kaikilta ja laittaa liian ison tarjouksen. En mä tiedä, käykö noissa semmoista, mutta se on aina joku tulee ensin satasen lisää, sitten taas se 2 minuuttia aikaa, sitten kaikki venaa siihen viimeiseen 10 sekuntia, ja sitten taas tulee satanen lisää. Joo, venyy ja venyy. Tota tuli huomattua silloin, kun me vuosi sitten oltiin noissa huutokaupassa. Mutta olisi kyllä äärimmäisen hyvä auto siellä huudettavana. Seuraavassa jaksossa selviää, saako Jesse sen huudettua, mutta meillä on jäseniä 70. Kiitos, on tosi paljon. Mutta kiitos kaikille kuuntelusta, katselusta. Aihe-ehdotuksia. Ensi kerralla otetaan niitä aiheita, koska nyt oli pääskäris pessu näköjään. Kiitos kun kuuntelitte. Aiheita voi aina jättää. Eikö se ole tuo videon kuvauksessa? On se linkki siellä. Tai kommentteihin, jos haluaa omalla nikillään niitä laittaa. Saa laittaa. Me käydään niitä läpi. Moro. Ensi kertaa. Hei. Moro.